Paikalla Klaassi, Aksion 870 ja kuskina on Renne Vepsäläinen Sonkajärveltä ja luokka on yli 250 heppaa. Siinä kanssa tuossa pannaan Ilmaisen isompia ääniä, mitä nyt ehkä vähän voimaan siirto voi antaa, mutta ison korvan kanssa mennään mäen päälle. Kim Miettinen Plykönpäätä. Tässäkin on voimaa ja vauhtia. Jotkut syystä näillä kovilla kuskeilla on muuta taustaa. Palaametti lähtöä liikenteessä. Isot paarumit on laitettu. Onko 4-30 länteellä? Jotta on hyvin kuluttua menetysolaisuuksia. On näin entisaikaa osannut tehdä lujia reaktoreita. Ajattelen, että mitä voimia niitä tänä päivänä opettaa. Kyllä on yhteisesti moottoriikkiä. Se on nyt pykälät kohille. Isolla kärrillä ja reaktori on saatu liikenteeseen. Sinne se aika kivuttomasti hiippii. Toiselle kierrokselle nohvilla. Ja kierrokset ja ahot kohdalle ja rengas lööpi tyhjää, mutta meno halu jahoin. Rapaaleen. Tällä kertaa tarvitaan. Kyllähän se nousi. Nähtiin jo aikaisemmin ja sieltä saatiin kaseliikenteeseen komioiden pomppujen kerää. Kärissähän on painoa noin 16 tonnia. Ja se on paljon jo. Ja se kyllä puuvuttaa tuollaisesta työpomppaa. Se on semmonen sanonta, että monikakku päätä kaunis, niin tässä se käy just päinvastoin. Tässä
tiiä, koska rovintoja. Vähän mennä sännätä vasemmalle sinne. Pää sieltä pysyttää lavulla. Jaakko Saari, Iisalaamesta Leolantin 2000 satasella. Leolantti on kyllä siisti kuuttona. Ja tässähän on kuutos mulli. Toivonen 6,30. Mitenkä se tässä löytyy? Vuortista pykälä. Savut on polokastu ilimpään ja eipä lähtenyt. Sieltä se vaan lähti pykälä. Nyt vähän näytästä siltä, että onko? Voiman siirron puolella jotain luistoa tapahtuu. Kuutonen. XL lähtövuorossa. Sieltähän se. Rimiä maantia. Vaikka ruutti siinä on voimaa. Tai oli. Kolmella. Toni Lindahl, Volvo Booster, 400. Sitten Jaakko sieltä Leolantilla sai lähtöluvaa ja sitten passoo Tukanan silimmään ja lähtee kivuomaan vastamäkkiä. Siinä pikkusen myötä se sopi tuossa alussa, mutta sitten se ruppaa kyllä heti syömään. Voimat tuosta tonne.
lähellä pettää ja odottaa, että... Lähettiin taktiikkaa ja lähettiin takavetoa vielä liikenteeseen ihan selvästi. Mutta onko sillä nyt vaikutusta? Ei tainnut olla nyt vaikutusta siinä. Se on ollut aikaisempina vuosina hyvä vetoinen tuokkutus ja avoimen. Taitaa olla vakioteho, että sinä saa 60 luokkia, että... Mutta kaukaa on tullut ajan. Ei lähtenyt jo savuuppa lähtää. Sauli Vierimältä, Setorin 8011. Ja sponsorina on oma itti hirveä rahaa pussi. Traktori on rekisteröity vuonna 80. Tuntaja on hänen mukaan useita kymmeniä tuhansia. Saattaa olla vänsän napaa ihmeessä, vai mikähän liekkää tuo ryysti. Sauli lähti toisen kierroksen vettoon. Kokkeilemma. Tuuletus näytti pellova ainakin. Sieltä suatti lähtölupaa ja pikkuhiljaa vaatia renkaisti.
minkälaisia tuloksia tullut.